Kyllä, siis johonkin, mihin mä osaan laittaa nää. Mut siis joo. Se ei oo virhe, että se menee selkään, vaan se tekee sen niin, että sulle ei vaihtoehtoa ja kuin antaa sen. Tajukka. Sanotaan, että se on virhe päästää sinne selkään. Mut se vääjäämättä menee, kun kaveri on niin hyvä. Nenne, sitä just. Okay, I'll do this down.